Syyskuussa 1960 pelatussa Suomi-Ranska jalkapallomaaottelussa, joka samalla oli vuoden 1962 maailmanmestaruuspalloilujen ensimmäinen karsintaottelu, odotettiin ranskalaisilta tietenkin kovaa ja teknistä peliä, mutta samalla uumoiltiin Suomenkin joukkueen kunnostautuvan. Jännitys kohosi pelin aikana edelleen, sillä Suomi johti vielä toisella puoliajalla 1-0. Toisella puoliajalla Ranska painosti selvästi ja voittikin lopulta ottelun 2-1. Peli oli nopeaa ja nähtiin monia tiukkoja tilanteita. Kaikkein tiukimmalle joutui Anu Nieminen, joka rampana kannettiin kentältä Ranskan Wisniewskin astuttua hänen nilkkansa päälle.